Ja näin oli, että muistelin sitä hetkeä vielä, kun mentiin Phoenix Studioon ja Big Bang oli siellä tekemässä siihen aikaan oleva bändi, joka ainoastaan teki melkein musiikkia tuonne Englannin markkinoille ja he keskeyttivät oman sessionsa ja me pyydettiin, että tehdäänpä nyt tämä tausta nopeasti. Ja sen jälkeen Albert Järvinen, Hurrikaanismies, veti vielä kitarasolot ja tämä oli sen laulun historia. Mutta me olemme kuitenkin tässä vuosien aikana silloin tällöin vähän saman hinkisiä lauluja tehneet levyllemme. Tässä on yksi näyte. En muista enää, milloin tämä tehtiin, mutta sitä nyt paljon aikaa ole. Me uskallamme jo tässä kohtaa tällaisenkin otsikon alla laulaa nimittäin kappaleen nimeltään. Tää me osataan! Vai mitä? Okei! Okay.